No niin, tässä on näitä vanhoja lautoja. Printti. Näitä on 4 eri väriä. Vaaleanpunainen ja sitten tommonen tumma harmaa ja luonnonvalkoinen ja valkoinen. Ja nyt me tehdään tosta vaaleanpunaisesta. Ja näähän on sellaisia, että siellä on inasen erinäköinen se toinen puoli. Se mahdollistaa niin enemmän valikoimaa. Voi valita kumpaa puolta sitten tulee käyttämään, kun tekee niitä lautoja. Nämä laudat pitää ensiksi nuutata hammastikuilla tai sitten jos sulla on joku sukkapuikko tai jos sulla on joku ihan oikein hieno, millä voi nuutata. Niin kaikki nämä linjat, missä on tää viiva, niin ne vedetään. Ja sitten takapuoleltahan saa vielä 2 lautaa, mitkä ei näy tällä puolella. Ja viivottimen kanssa vetää hammastikku on oikein hyvä. On tarkka, että se tulee just siihen kohtaan, missä se viiva on. Siitä ei tule sitten semmoista vinoa siitä laudasta. Näin. Ja tossa tosiaan tuo vielä ja tuo, eli 4 nuuttausta per lauta. Ja tässä nämä kappaleet on sitten noita lautojen päitä. Nää. Ja jos haluaa olla oikein nuuka, että haluaa tämän koko laudan, niin, ja haluaa semmoisen tällaisen vinon laudan, vinon pää, niin tämänhän voi vaikka voipaperin läpi tästä kopioida, niin sit voi, jos sen tosta leikkaa, niin siinä menettää sitten ton verran laudan pätkää. Ja tässä on nyt leikattuna. Ja mä otan nyt tästä, tämän puolen. Ja sitten kun se on nuutattu, niin se taittuu näin hyvin. Ja sitten siitä keskeltä on se 2. Ja sitten vielä sieltä reunasta. Mä oon taittanut varmaan, tosta etukäteen vähän taitellut. Sitten tässä on tarkkaa se, että kun täällä on niin millistäkin kiinni, että miten sä nyt sit nuuttasit noin, niin kun sä katsot täältä päästä, kun nää sit liimataan, tää liimataan yhteen, niin et se on varmasti niinku suora kaite, että se ei ole lihavampi toisesta päästä kuin toisesta päästä. Että siitä laudasta ei tule niinku tämän mallista, vaan että se on suorakaiteen muotoinen. Niin kannattaa leikata sit pois vielä lisää siitä, jos ei se ole ihan. Joo. Eikä tässä nyt oli tämmönen. Ja sitten eri kepperi on hyvä liima. Ja siihen liima. Ja sitten tuosta keskeltä kannattaa aloittaa ensiksi painelemaan. Ja sitten tämmönen tekniikka on aika hyvä. Pistää sen vasta ja sitten kääntää sen toistepäin ja sitten vetää pöytää vasten. No, se meni vähän kuin näin. Nyt itse nähtyät ihan suoraan ylhäältä päin. Näin saa tasaisen. Noin. Noin. Mieluummin huomasin, että ei kannata hirveästi laita liimaa, että se ei kauheasti sieltä purskahtele, että tässä voisit paikkailla mieluummin näitä.
Ja tässä on nyt niin, että sä voit tehdä näin päin, että sä liimaat näitä, teet nämä laudat valmiiksi. Tää on vähän tämmönen karkeampi. Se kyllä toimi hyvin. Eli kun tää on kunnolla liimannut, tää kuivunut tää liima, tää varmaan kestää nytkin sen, niin sä voit sen tälleen taittaa näin ja sitten siitä leikkaa ja sitten palauttaa sen taas, niin se tulee suora. Ja näin sä voit siitä sitten leikalla sen pituisia pätkiä, kun sä haluut. Voit vaikka näin pistää ja sitten siihen kannattaa ehkä laittaa pieni merkki, että sä saat niistä niinku sitten laittaa se taas tolleen linttaan ja leikkaa. Näin. Kyllä siitä vähän milli kyllä nyt heitti. Tää ei ole ihan milli, tätä ei saa ihan millilleen välttämättä, mutta sehän on helppo sitten korjata. Ja sitten tasasta pintaa sä saat näistä ihan sitten liimaamalla. No noi on nyt niin samankokoiset, että mä liimaan ne. Näin. Saat helposti. Noin. Ja sitten noi päätykappaleet, eli siinä sivussa oli näitä. Niin nämä on ihan noita laudan kokoisia. Noita voi sitten käyttää noissa pisemmissä, mä näytän kohta. Niin se pääty liimataan ihan näin. Laittaa siihen. Niin kuin tää ei ehtinyt nyt kuivua kunnolla, niin kannattaa aina antaa näiden lautojen siis kuivaa kunnolla ennen kuin rupeaa näitä leikkaamaan. Laittaa siihen kunnolla liimaa ja sitten se päätypalanen. Se menee ihan tuohon noin, niin samalla lailla noin. Mutta sitten jos haluaa semmoinen oikein tosi tarkka ja suunnitella vaikka sen niin kuin valmiiksi, mitä tekee, niin ennen kuin liimaa kiinni, niin sitten mittaa ne palaset valmiiksi ja leikkelee tässä vaiheessa ja sitten vasta liimaa. Se on se toinen vaihtoehto. Ja se kulmapalanen on nyt sellainen. Tässä mä oon aloittanut. Eli mä oon leikannut irti. Se on tää vinonlaudan pätkän kaava. Niin saa tommosia nättiä kulmia. Tää toimii ihan niin, että tuossa on nyt toi pää. Eli laitat sen tohon ja piirrät sitten siitä sen. Oho. Niin kannattaa käyttää lyijykynää tässä, että saa sitten pyyhittyy hyvin pois ne. Ei tule. Ja sitten kun leikkaa, niin kannattaa leikkaa niinku just niinku sen viivan täältä sisäpuolelta, niin sitten se olisi just tuon kokoinen. Ja sitten huomioida myös se, kun leikkaa, että toi kulmakohta tulee siihen kohtaan, mistä tämä lauta taittuu tuohon reunaan. Ja että se pääty tulee myös siihen, mistä ne taittuu. Niissä kannattaa olla ihan niin kuin millitarkka. Niin siitä tulee sitten niin kuin siisti. Eli näin se. Sitten leikkaa. Ja tässäkin voi olla, että joutuu vähän sitten tarkistamaan, kun on leikannut, että menikö ne nyt. No nyt mä leikkasin kyllä. No nyt meni kyllä liian kaukaa. Mä niin kaukaa katson tätä, että tuo meni kyllä väärin. Mutta tässä nyt ennen kuin tätä videoa rupesi tekemään, niin sai vähän lähempää katsottua. Niin, eli nämä pitää mennä just tosta kohtaa.
juuri tosta kohtaa, mistä toi taittuu. Tänhän pystyy nyt kyllä korjaamaan, että tekee vaan uudestaan ja sitten vähän alempaa. Eli tämä nyt on silleen hyvä, että näin ei. Eli tässä ei voi olla suurpiirtein. Nyt kun nämä liimaisi yhteen, niin sä et saisi tosta nyt sitten kaunista taitosta. Kyllä jos nyt on liimaa oikein tolleen, niin kyllä se silleen, paperi antaa aika paljon periksi näköjään. Mutta näin saa näitä kulmia ja sitten se liimataan. Noin. Ja ton mä oon liimannut jo valmiiksi. Sitten nämä liimataan ihan samalla. Ne kannattaa antaa sitten olla tasona kuivaa kunnolla aina ennen kuin jatkaa. Ennen kuin liimaa seuraavaa kohtaa. Noin. Ja tässä kun tulee, mulla on tarkoitus laittaa nää tähän väliin. Niin sit me liimaisin nää. Ja mä haluan toi tämmöset pienet raotkin. Niin noin tässä vaiheessa. No niin, nyt se jo ehti. Eli nämä kannattaa antaa kuivaa. Ei voi niinku ihan heti hirveän montaa tällaista liimata, jos on näitä, varsinkin näitä kulmapaloja. Joo. Eli vähän sellaista kärsivällisyyttä. Noin. Tämä voi varmaan hetken päästä jatkaa tästä vielä. Joo, ja sitten toi menee tuohon. Joo. Sitten, niin joo, antaa sen nyt. No ei ole todellista. Ja antaa sen odottaa siinä. Sitten on ne, ja toikin on kuivanut jo ihan hyvin. Sitten otetaan vaikka ne semmoiset koristereunat. Niissä pikkasen saa tehdä töitä enemmän, mutta sä voit suunnitella nyt ihan minkälaisia vaan. Se on sentti tää leveys. Voit tehdä tällaisen pitkän, tuossa on sentti. Ja sitten suunnitella, kannattaa suunnitella, että siinä on kuitenkin aina sitä matkaa on niin, että se tulee tätä reunaa myöten, niin kuin tässä esimerkiksi tää. Niin minkälaista nyt haluukaan sitten. Näin. Nyt tuli semmonen kynä, että mimmosta nyt sit tykkää, että tossa olisi niinku tosi kummallinen. Tässä on tää tämmönen vähän klassisempi. Ja siitä mä oon tehnyt nyt näin, että itse asiassa tästä samasta, kun oli oikein nuuka, niin saa niinku kahden näköisen. Ja sitä lautaa riittää. Elikkä nyt kun on toi kaava, niin piirtää sen niin siihen, vaikka tolle puolelle näkee nyt tässä paremmin näin. Eli tuon puolen. Eli laitetaan se tohon ja sitten piirtää sen. Ja tuolla kannattaa pieni merkki, että toi on tossa. Noin. Toi leikataan tosta. Ja sitten sä laitat tietysti peilikuvan sille toiselle puolelle.
piirrät sieltä. Noin. No nyt se tulikin vähän liian vaalea. Pitäisikö epä siitä tuosta ihan yläpuolelta katsomaan, kun siinä onkin tuo kamera. Ja nyt jos sä leikkaat niin tarkasti, että sä leikkaat ihan just tosta noin, niin sä saat silloin myös niinku hyödynnettyä tämän puolen. Eli tässä on niin kuin näin. Mä oon tehnyt kummastakin puolesta. Niin ei mene yhtään tuota lautaa hukkaa. Eli kun sä leikkaat sitten tän. Mulla on nyt tässä. Mä oon tehnytkin ton niin kuin toistepäin. Mutta silloin sama kuinka päin sä teet sen. Tämä on piirtänyt toistepäin. Niin. Tässä on ei ole ihan välttämätöntä, että mä huomasin, että se on helpompi tehdä, jos sinne sisään laittaa tommosen pienen niin kuin kohokkeen tähän kohtaan, missä ei ole tavallaan niin kuin toisella puolella tätä pitäisi, se menee niin kuin aika kiinni. Et se ei mene ihan kiinni, niin leikkaa siitä reunasta. Mutta siinä pitää leikkaa siitä suikaletta, sitä jää siitä printistä niitä reunoja, mutta sen suikalleen pitää olla paksuudeltaan sillä, että se ei saa olla missään tapauksessa niin kuin paksumpi kuin mitä tää on, koska sitten kun sä painat sen kiinni, niin sinne jää semmoinen ruma, se näkyy sieltä semmoisena kohona. Eli tää laitetaan niin, että leikkaa sen pienen pätkän. Tää on nyt semmoinen vajaa 2 milliä. Taittelet sitä vähän ja liimaat siihen. Se estää sitä, se helpottaa sitten sen päädyn liimaamista, kun siellä on tällainen sisässä. Ja sen ei tarvitse olla kuin siinä kohtaa, mistä puuttuu niin kuin tavallaan nämä yhteen, että se toiselta puolelta menee kiinni. Näin, että se estää sen, että se ei lätisty tosta. Eli tämmönen kannattaa, se helpottaa. Ja tästä on nyt kuivanut. Ja sitten tässä vaiheessa mä liimaan nyt nää kiinni. Niin ja tollekin puolelle kannattaa laittaa liima. Noin. Mä aina tälleen painan, niin musta se on jotenkin helpompi. Noin. Sitten tähän päälle liimataan. Leikkaat sillä, että siinä pitää nyt uhrata sitä lautaa taikka sitten ottaa näistä just tällaisista pisemmistä, mitä täällä on, tuota päätykappaletta. Mutta se on se kiva, että tuossa on tuota kulunutta pintaa, jos haluaa. Niin helpoin on siitä syvennyksestä, tai sitten jos siinä on se kohokohta, tämä, niin aloittaa se liimaaminen. Tässä kun on nyt syvennys, niin mä teen tuollaisen V:n ja laitan liimaa sitten tohon ja aloitan liimaamaan, niin että mä saan vaan sen alun tämän näin liimattua ja jätän sen kuivaan. Sitten jos mulla on tämä kappale on jo tehtynä, niin tässä mä tekisin niin kuin näin päin tietysti laittaisin. Mutta siitä kohtaa kannattaa aloittaa, jos sulla on tommonen. Eli siihen laittaa liiman. Eli ei koko matkaa heti,
se vaan sottaa. Ja pistät sen sinne sormien väliin ja vaikka hammastikulla painaa. Pitää vähän itse löytää sitä. Noin. Ja tää kannattaa just tälleen pienenä vaiheena, että se ehtii jäämään kiinni siihen ja sit vasta jatkaa, kun se on kunnolla kuivanut toi yksi kohta. Niin sä saat sen helposti siihen. Kun toi on kuivanut nyt kunnolla, niin laittaa tohon liimaa ja sitten tää ja sitten jatkaa tosta samalla lailla ja leikkaa sitten ylimääräiset irti. Et nyt mä yritin liikuttaa sitä, koska sitten se lähtee tosta irti. Ja näin sä voit ihan minkälaisia muotoja tahansa. Kun jostakin saat ensiksi sen kiinni, niin sit vaan jatkat siitä. Ja tähän nyt voisi sitten kans laittaa taas tämän päätypalan. No nyt se kiepahti. Noin. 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 Tuossa on nyt valmiina toi. Ja nyt mulla ei olekaan valmiina, mutta tää oli nyt tää toinen kappale sitten tästä. Mutta sitten esimerkiksi voi, jos ajattelee, että tästä on nyt vaikka joku lautashylly, niin sitten näitä tällaisia pyöreitä sä saat kans hyvin helposti tästä. Tässä on nyt mulla tää yksi palanen, mistä mä oon tehnyt noita päätyjä leikannut. Niin leikkaa sitten sen pituisen, kun haluaa. Otetaan tommonen ja silleen saa tehtyä hyvin ensiksi hammastikkuun vasten sen reunan kanttaa tälleen tiukasti pyöreäksi. Näin. Ja sitten sieltä sitä toista puolta kanssa. Noin. Ja siitä sä saat sitten jo, se menee kauniisti. Laitat liiman sit siihen ja siitä tulee pyöreä. Tommonen. Noin. Toi on jo kuivanut. Eli tosta saa just kivan sitä. Näitä on helppo, sit sä voit liimailla näitä yhteen päälle. Näin. Ja tehdä näistä kaikkea hienoa, mitä sä voit suunnitella ihan itse. Semmonen kannattaa aina ottaa huomioon, nyt se on kuivannut aika hyvin. Semmonen kannattaa ottaa huomioon, kun suunnittelee jotain, että aina sen laudan niin kun leveys, että esimerkiksi tässä, että ei tee minkä tahansa pitusta tosta, vaan että sen pituinen, että mulla piti nyt ajatella, että siihen menee se 2 lautaa. Eli jos tää on sentti, niin se pitää olla vähän enemmän, koska nämä vie myös nämä reunat. Joo, niin semmonen ottaa aina sitten huomioon. Noin, niin tästäkin tulisi nyt sitten kiva vaikka ovi tai pöydän päällinen. Noin, kun noin liimaa kaikki kiinni. Eli siinä se varmaan sitten oli, ei muuta kuin suunnittelemaan kaikkea hienoja huonekaluja, tekee kaikkea ihkuja pintoja ja näistä laudoista.